4. kuvaa mä tälle päivälle. Voi väsyttää. Lakritsta? Et tottasi. Lakritsi. Juon vegistä ja syön lakritsi. Juon pepsi ja syön suklaata. 13-vuotias synttäreillä. Sain ainakin 2 kilogrammaa pelkkää sokeria. Ja Metallica paita. Ja Bluetooth kuulokkeet. Ja 90 €, jolla voi ostaa lisää lakritsia, suklaata ja pepsiä. Mä juon niistä ja lakritsi. R-kioskin grillipassi. Sillä ostan takitoja. €70. 80 voi ostaa vaikka jotain 60 takitoa. Kiitos tosi paljon R-kioskin grillipassi. Ei tässä mikään hassi, mutta R-kioskin grillipassi. Mulla on huonees Gucci-kassi, R-kioskin grillipassi. Spiderman does whatever a spider can. Monelta kakat vaan, vitsin kakkalsaria. Ai saateri mun sormet, ai! Mulla on huoneessa Gucci-kassi. Mulla on R-kioskin grillipassi.